Auton peltitöissä käytettävä auto on Fiat 1400. Tervetuloa tähän peltityöosuuteen, ja nythän meillä on tässä semmoinen auto, että tämä onkin jo pikkasen haasteellisempi. Kun me lähdetään tätä korjaamaan, niin tässä joudutaan pikkasen jo pysähtymään, miettimään sitä että miten tämä ratkaistaan, tämä onnistuminen sitten tämän ovien sovituksen ja tuon takalokasuojan korjauksen osalta. Sen verran tässä on tehty jo tämmöistä etukäteistyötä, että täällä on nyt nämä oven sovitukset on laitettu kuntoon etulokasuojan osalta. Samoin sitten ollaan edetty niin, että täällä oviraot on sitten etu- ja takaoven osalta on sitten sovitettu kohdalleen. Ja sitten mikä sitten seuraavaksi tänne tulee, niin silloin meidän pitäisi jotenkin sovittaa sitten tämä joskus jo aikoinaan monta kymmentä vuotta sitten jossain kyläpajalla sitten tehty peltikorjaus, niin nyt pitäisi korjata sitten ihan kunnolla. Kun me lähdetään tämmöistä tekemään, niin ensimmäiseksi tietysti meidän täytyy silloin jo hioa niitä pakkeleita pois sieltä, jotta nähdään tosiaan se peltien sovitukset, että missä täällä on todella ne virheet ja mitä me lähdetään korjaamaan. Ja tässä tietysti on se, että nämä niin etulokasuojan, etuoven, takaoven, ne raot, niin myöskin tämä sivusuuntainen linjaus on sitten kohdallaan ja täältä me ei voida linjata mitään, koska tämä on jo niin oudosti jo tehty, mutta silloin tämä linjaus on silloin tehty tänne, eli täällä olevat linjakorkeus on hyvä ja tuossa toi rako on hyvä. Ja siihen me lähdetään sovittamaan tämä takalokasuoja sitten. Eli tämä nyt ei ihan ole semmoinen ihan siitä helpoimmasta päästä. Kuitenkin vielä palataan tuohon oven sovitukseen, niin tämähän tietysti, että oven korkeus ja syvyyssovitukset, niin nämä on niin kuin yleensäkin autoissa aika helppo kuitenkin tehdä, että täällä on saranat, jolla saadaan tämä syvyys sovitettua, sekä sitten jos halutaan sitten ylös tai alaspäin, niin sitten laitetaan tänne levyjä alle. Ja tässäkin on tuonne pistetty sitten ihan, tässä oikeasti nahkapaloja, ennen vanhaan käytettiin nahkapaloja, josta sitten se korotus tehtiin. Tietysti siinä voi jotain muovia käyttää tai muutakin sitä muovilevyä. No näin on saatu sitten tämä ovi kohdalleen tänne näin ja täällä olevalla sitten oven syvyyden säädöllä sitten ollaan pystytty säätämään tuo, että se on suunnilleen tässä linjassa. Täällä mä oon käyttänyt tuommoista kumia sitten, että se pysyy sitten kohdallaan, kun mä tämän laitan kiinni. Näin. Nyt me ollaan tehty niin, että ollaan tyytyväisiä tästä. Sovitukset on todella tarkat ja hyvät ja tämän osalta sitten myöskin saatu niin alareunat kuin yläreunat tästä sovitettu. Ja tuossa on nyt ollut vähän sitten oviloinnin ylikin siinä, mutta tuokin korjaus tuossa tulee kyllä esille. Ja nyt sitten, kun tämä on nyt jo alustavasti hiottu, niin tuossa näytän tuolla koneella, että miten mä olen tämmöisen putsannut. Siinäkin on oma tommonen hyvä laikka, millä tommonen puhdistus voidaan suorittaa. Nyt me ollaan saatu
sitten puhdistettua täällä tämä peltiosuus niin, että nyt ruvetaan näkemään sitten tämä kauheus sitten, mitä tässä pitäisi lähteä tekemään. Ja ihan nyt alustavasti voitaisiin lähteä tämmöisellä ihan teräsviivaamella kokeilemaan, että miltä tämä nyt näyttää nämä linjat suoraan. Ihan tässä tällä kokeiltuna. Tuolta ylhäältä, jos me lähdetään katsomaan tästä näin, niin täällä tämä näyttäisi, että okei, aika hyvinhän tämä tästä lähtee menemään, että ei mitään suuria, on siinä pikkasen voi nostaa sitä ja näin, mutta sitten hupsista täällä rupeaa olemaan jo sitten hirmuinen rako on tuolla, että toi on sisässä, eli tämä kohta on hyvinkin sisässä täällä ja sitten mennään tänne. No täällä sitten rupeaa jo petraantumaan tässä, joku pikkasen on tuossa korkealla on tuossa noin. Ja tämä linjahan pitää olla niin, että tästä tämä lähtee suoraan menemään tämä linja tuonne päin. Eli tämän oven suuntaisesti. Tässä ei ole tarkoitus, että tämä pullistuu tämä takalokasuoja mihinkään suuntaan. Ja sitten kun me mennään tänne alaspäin, niin no täällä jo nähdään, että nyt tämä takalokasuoja kyllä pullistuu jo aika lailla. Eli täällä on aikamoinen rako on sitten jo. Ja taitaa olla tässä, jos tästä kokeillaan näin, niin no kyllä täällä semmoinen ulospäin oleva pullistuma onkin. Ja sitten vielä kun mennään tänne alaspäin, niin mitäs tää, niin tääkin on edelleenkin on ulkona sitten toi takalokasuoja. Eli me joudutaan tätä takalokasuojan, tätä kaarta kokonaisuudessaan laittamaan sitten tonne sisäänpäin. Ja mä nyt näytän, että miten tämä nyt lähtisi tästä sitten petraantumaan. Eli ensin lähdetään laittaa takalokasuojan linja, laitetaan oikein ja sen jälkeen lähdetään nämä pullistumat sitten korjaamaan. Ja pullistumathan me korjataan ihan monta tapaa, mutta kun tässä on näin paljon tuossa, niin voidaan käyttää supistusvasaraa, mutta ehkä tällä on nyt sitten paras lähteä tuon noin isot korjaamaan, niin saadaan sitten samalla niitä pienempiä tuommoisia moukuroita, mitä täällä on joskus vasaralla hakattu, kun tämä on sitten joku on tämän laittanut, niin koitetaan osua sitten noihin harjakohtiin, niin ne painuu sitten alaspäin. Eli ruvetaan töihin. Ensimmäiseksi tuosta, tämähän oli tämä koko linja oli tuossa sillä lailla, että tämä oli näin, niin ei muuta kuin tästä silloin laitetaan vähän noin, niin katsotaan mihin suuntaan tuo lähti menemään. No miten se osukin? Eli sieltähän lähti, tämähän on ihan linjassa. Eli tämä tuli heti kuntoon tuosta ja täältä vähän ylhäältä tuolta, mutta tosta lähtee pullistumaan ja tästä lähtee pullistumaan. Otetaan nämä pullistumat nyt pois tosta noin, eli nyt kun kädellä kokeillaan, niin tuossa on pullistuma, tuossa on pullistuma, tuossa on aika kova pullistuma. Ja tosta mä lähtisin liikkeelle, kädellä tuntee heti tosta, että tuohon pitää pitää saada sisäänpäin. Ja ei muuta kuin tämmönen vastinrauta sitten vaan ja kokeillaan silloin tää homma. Eli tänne vastinrauta ja tossa on tuon ja katsotaan miten tää. No tässä voisi lähteä, tää on niin suuri, että koitetaan ihan tuossa moksasta toi. Nähdään, että kuinka se ihan jo helposti supistuu ja tosta niin rupeaa jo linja löytyy. No toi meni kyllä aika hyvin, tohon vielä muutama. Noin. Se ei tarvinnut, no niin, se jo on heti tuntuu jo paremmalta. Aika pienellä silloin saatiin ja viiva jo kertoo, että koko tämä osuus tänne asti, niin se tuli jo noin suoraksi. Siinä oli hirmuinen pullistuma tähän viivain tässä ihan keikku kummasti. Mutta täällä yläpuolella vielä on tätä näin, eli jatketaan tonne ylöspäin ja sitten ruvetaan sitten tekemään. Tuossa on selkeä, on tuommoinen mutka on, että
silloin voidaan sitäkin vielä tuossa korjata. Tähän linja näyttäisi olevan sinne päin, eli silloin näitä huippuja otetaan pois, niin tuo suoristuu tämä linja kyllä tuo. On se. Mutta tämä rupeaa aika mukavasti olemaan tuota kohtaa nyt. Tänne me ei olla vielä tehty näin pitkälle, niin tuota vielä toitosta supistetaan kohdalle. Ja tuossa on tommonen moukura. Otetaan se pois. Noin. Muistetaan, että jos tähän lyödään, niin voi olla, että se tänne myöhemmin täällä näin se vähän tuolla pulpahtaa, koska se pelti ei tarpeeksi supistukaan, vaan silloin se voi olla, että se vielä jossain kohtaa niin sitten pullistuu. Mutta näyttää silti, että nyt tämä ei vielä lähtenyt lompsumaan tässä, mutta täällä on jo vaarakohta, että oikein painaa, niin siinä ei olekaan semmoista vastakimmosuutta. Mutta tässähän oli tämä monttu, että tämä me otetaan ylös tuolta, niin saadaan silloin sille tavallaan semmoinen vastamomentti sitten tuolle pellille. Mutta katsotaan tämä alalinja nyt. Katsotaanpas nyt. No tämähän rupeaa näyttää aika hyvältä. Eli ihan muutamalla tuommoisella oikealla moksasulla, niin tämähän rupesi tulemaan ihan kohdalleen. Täällä on ihan justiisa, täällä menee aivan. Tuolla on ihan pikkasen toi helma tuossa, mutta se täytyy sitten, kun tekee helmaa, niin sitten vääntää toi noin. Mutta tää lähtee tuosta ihan, eli tää on nyt oikein suuntainen justiisa. Tuossa on vielä pikkuinen tommonen. Mutta kuitenkin niin tässä vaiheessa silloin niin meidän ei ehkä kovin kannata, no niin, täällä löytyi tämmöinen. Eli tehdäkään enempää, koska nyt tämä venyy tämä pelti niin paljon, että tähän tuli tämmöinen. Tämmöistä me ei sallita. Jos tämä laitetaan tuonne pieni pakkelikerros siihen ja tasotekerros, niin tavallaan sitten ja maalikerros ja sitten tämmöistä liikettä tehdään, niin sehän katkee se pakkeli. Eli tämmöistä ei sallita. Tämä on korjattava. Ja tämän korjaus tapahtuu niin, että me joudutaan niin kuin supistamaan tätä peltiä. Eli me joudutaan kuumentamaan pisteitä. Taikka tuolla MIG-hitsauslangan hiilipuikolla sitten tekemään tämmöisiä kuumennuksia tähän ja sitten jäähdytystä. Ja saadaan supistumaan tämä pelti. Mutta tässä vaiheessa niin ei lähdetä sitä tekemään, koska kun nähdään, että täällä on aikamoiset virheet on täällä näin, niin nämä korjataan ensin ja sitten otetaan nämä tämmöiset pellin lompsaukset sitten supistetaan ne sitten pois. Nyt ollaan kuitenkin siinä vaiheessa, että linjaukset on kunnossa, niin lähdetään korjaamaan nämä kohdat. Ja miten tämmöiset korjataan, niin siinä saakin nyt 2 kertaa miettiä. Mutta teen tähän näin silloin semmoisen korjaussysteemin. Eli tässä nähdään, että kun tämä on tässä väärässä kohdassa sillä, että tämä pelti pitäisi olla syvemmällä täällä, niin joudutaan tuo kulma ottamaan auki ja sitten tuolta tuomaan ylös sitten tätä peltiä aika pitkälti, osin ihan täältä asti sitten ottamaan ja tässä nimenomaan enempi.
Ja nyt on meidän hyvä tietää ja on pakko tietää, että mistä joudutaan enempi ottamaan sitä peltiä tänne ulospäin. Koska kun me tehdään tuosta leikkaus tuolta, niin tavallaan huomata, että tästä tänne kohtaan, niin tässä on saatava peltiä tänne näin. Ja silloin kun me sitten se hitsataan tuolta, niin silloin saadaan sitten tuommoinen tasaiseksi venytettyä tuo välys. Ja siihen me tarvitaan nyt ihan tuommoista rälläkkää, eli vedetään rälläkällä toi auki tuolta sivusta, mutta tehdään pieniä tussilla sitten vähän tuohon merkintöjä. Seuraavassa jaksossa jatkamme auton peltityötä.